Huomenta päivää. Yövuoron jälkeen herättyi ja lisävalojen asennus. Mutta ihanaa. Tää työstää vähän, katsotaan. Se haluaa heittäytyä hankalaksi. Toinen näyttäisi ihan paskalle kanssa. No, mä oon miettinyt, miten saa lisävalot laitettua ja mulla tää on ollutkin ja vanhaa golfia se oli, ei muuta kuin piuhaa kiinni ja valot päälle, mutta tässähän on piilotettu kaikki piuhat sitten niin mutkan taakse, että ei mitään mahiksia. Niin tämmösen hommasin. Tällä pitäisi saada valot toimimaan ilman, että tarvii etsiä herätevirtajohtoja. Katsotaan kuin käy. Vaan nyt ensin saa irti ton rekisterikilven. Huhhuh. Yhtä katkenutta poranterää myöhemmin. Hei. Siinä. Noi joutuu noi suojat tohon hommaa uudet, ne oli aivan ruostissa. Sitten valo siinä. Johtoja. Ja tämähän on nyt sitten kytkettävä tänne miinusta. Sieltä jotain jo on otettukin. Ja plussaa tuolta. Akkuhan tässä on tuolla penkin alla. Apukuskin penkin alla. Kuskin penkin alla on hupiakun paikka. Edessä on enää pahin, eli johdon pujotus. Tai en tiedä, oliko pahin tuo. Oli tuo rekisterikilven irtiottaminen kyllä ihan hyvä urakka. Tässä on tää rele, mikä oli tossa johtosarjassa. Ja siihen tilallehan tulee nyt sitten tästä rele. Ja tuo menee sinne OPD-porttiin tonne sisälle sitten. Mutta Äpsalan pujottelee johtoa. Johto menee tuolta. Joutui tosta vähän nostaa. Sai sen tonne. Täytyy toi lirppa ottaa kyllä tosta pois. Aika ruma. Sitten seuraavaksi kytkentöjä. No niin, johdot kiinni. Maa. Virtaa. Tähän laitetaan nyt tää uusi rele. Mites päin? Just näin päin. Niin. Sulake puuttuu vielä. Laitetaan sekin. Ehjälle näyttää. Noniin. Ehkä viisaampi lopettaa vähäksi aikaa kuvaaminen. Ja sulaket paikallaan. Ja tämä. Sitten otetaan tämä
tänne. Oi että pimmeitä. Tuolaan se on. Jep. Ei tästä nyt tule mitään kamerankaan. Joo, se on aika jäykkä laittaa. Mut siellä se nyt on. Sitten pitäisi joku sovellus asentaa puhelimeen. Joten sitä seuraavaksi. Tästä ohjeista. Joo. Katsotaan, löytyisikö tosta ihan suora linkki siihen, mutta Play-kaupasta se kyllä löytyy. Mä taidan kyllä ehkä sieltä ottaa. No niin. Autossa virrat päällä ja laitetaan pitkät. Katsotaan kuin kävi. Valot. Mutta tämä ei ollut ihan näin yksinkertainen hommeli. Nimittäin meni ihmettelyksi, kun tässä nämä kaksi napaa on tässä näin niin eri järjestyksessä kuin tässä piuhassa alun perin on. Se ei meinannut se dongle ottaa tähän power unittiin yhteyksiä ja sit piti ruveta googlettaa, että mikä tässä nyt oikein on, ja sitten löytyi ihan XPP omilta sivuilta ohjeita tarkista, että tämä maajohtopuoli on oikealla puolella, että monesti näissä johtosarjoissa nämä on väärin, niin kuin päinvastoin. Ja nyt kävi näin. Se oli ihmetyksen aihe. Minä jo ensin ajattelin, että tämä on liian kaukana siitä donglesta ja mä vedin sitä tänne vaikka minne ja ei se vaan ottanut yhteyttä tohon, mutta tämä väärällä puolella. Mut nyt toimii. Täytyy sanoa, että siis jos tätä ei olisi ollut, että tämä oli väärinpäin, niin tämä on kyllä helppo asennus. Että sen ohjelmiston laitto, niin piti sinne piti rekisteröityä ja päivittää ohjelmistot ja tämmöset näin. Mutta ei siinä meni vaan sit vähän aikaa niitä naputellessa. Ja se ton donglen, mikä laitettiin tonne OPD-porttiin tuolla. Sen se löyti kyllä heti, mutta sitten sitä power unitia ei löytänyt. Ja siellä oli niitä eri reseptejä sitten Mersullekin oli Vitoa ja Sprinteriä ja mä kokeilin kaikkia. Mä ajattelin, että se on väärä resepti ja muuta, mutta ei se sitten ruvennut löytyä. No mä laitan ton kohta. Niin sit piti lähteä jo kahvinjuontiin ja sit löytyi ihan yleisistä vioista, mikä on XPP omilla sivuillani. Tarkista, että nämä kaksi johtoa, tai siis niin on nämä kaksi johtoa, että ne on oikealla puolella. Jos olisi ollut sellaiset valot, että olisi saanut parkin, niin tuohon keskimmäiseen olisi pitänyt laittaa sitten parkki herätevirralla. Enpä halunnut ruveta virittelemään.
Enkä mä edes tiedä, onko mun valoissa sellaista. Mut näin. Kelihölli taas asentajaa. Ja siellä kuuluu taas ilmavoimat. Lähellä kun asustaa, niin missäs menee? Katsotaan. No ei näy, mut kuuluu. Nättiä. Ei mitään. Palataan taas. Moro moro.